Söpöt hauraat kauriin vasat ja jänikset lumoavat katsoja ensisilmäyksellä. Nuori suomalainen kuvataiteilija Tuuli Meriläinen hakee inspiraatiota maalauksiinsa Suomen luonnosta ja eläimistä. Meriläinen vierailee Petroskoissa Pohjoinen paratiisi-projektin yhteydessä. Lauantaina taiteilija kertoi luovasta työstään tapaamisessa petroskoilaisten taiteen ystävien kanssa. Tilaisuudessa kävi myös kuvausryhmämme. Petroskon graafisessa pajassa pidettiin tapaaminen suomalaisen taiteilijan Tuuli Meriläisen kanssa. Nuori taiteilija vierailee Petroskoissa jo toisen kerran Pohjoinen paratiisi-projektin yhteydessä. Minä olen täällä ollessa kokeillut katutaidetta, mikä minua jo Suomessa ollessa kiinnosti. Ja pääsin täällä sitten kokeilemaan sitä. Ja sitten olen grafiikkaa tehnyt, olen ottanut valokuvia ja sitten tehnyt grafiikan painoksia siitä. Ja aion käyttää sitten noita grafiikan lehtiä, mitä on tehnyt, niin hyödyksi maalauksissa sitten, kun palaan Suomeen. Tuuli Meriläinen valmistui Saimaan ammattikorkeakoulusta kuvataiteilijaksi vuonna 2015. Hän on lukuisien näyttelyn osallistuja ja Joensuun taiteilijaseuran jäsen. Taiteilijan teosten pääaiheena on suomalainen luonto ja erityisesti eläimet. Ensisilmäyksellä hahmot näyttävät realistisilta, mutta jos katsoo niitä tarkemmin, voi huomata joitakin reaalielämän ulkopuolella olevia yksityiskohtia. Esimerkiksi tässä Bembi-maalauksessa metsäkauriin vasa on kuvattu putoavat lehdet taustalla, kun taas kauriilla poikaisia syntyy keväällä. Taiteilija myös huolestuttavat ympäristöä koskevat ongelmat. Viime aikoina minulla on ollut vähän tuo ilmastonmuutos aiheena osassa töitä, että olen huomannut, että tämä kesä on esimerkiksi ollut aika kylmä ja sitten lintujen pesintäkin on siirtynyt. Tätä huolestuneisuutta näkyy esimerkiksi tässä musta joulukuun maalauksesta, jossa on kuvattu valkoisia jäniksiä mustalla taustalla. Viime aikoina lumen peite usein puuttu joulukuussa, ja turkisten väriä jo vaihtaneista jäniksistä tulee helppo saalis petoeläimille. Taiteilija nimittää tyylinsä kokeiden ja virheiden menetelmäksi. Joskus hän maalaa jo aikaisemmin maalattujen kuvauksien päälle ja jättää viimeiset kerrokset läpinäkyviksi. Usein hän käyttää töissään rohkeita värien yhdistelmiä, jotka lisäävät maalauksiin ekspressiivisuutta ja samalla kevyyttä. Hänen sanojensa mukaan hän antaa sattumalle usein varaa tehdä yllättäviä elementtejä teoksiinsa. Sattumat ja värit sitten sääntelevät sen, mihin suuntaan teoksen aihe ja tunnelma menee. Petroskon vierailun jälkeen taiteilija suunnittelee jatkaa työtään Suomessa. Heti tämän residenssin jälkeen mulla alkaa toinen residenssi. Se on tuolla Suomessa Mäntyharjussa Salmelan residenssi. Että se kestää sitten 4 kuukautta ja mulla on asumistilat ja työtilat siellä. Että se työhuone, minkä minä saan sieltä itselleni, niin on tosi iso. Että minä olen nyt innostunut tekemään vähän isompia maalauksia, että voin sitten niin kun käyttää näitä kokemuksia ja piirustuksia ja materiaaleja, mitä on täällä Petroskoissa tehnyt, niin sitten siellä residenssissä. Lidia Nazarova, Evgeni Prusakov, Pavel Muzyka, viestit Karjala, Petroskoi.